Laukaus suoraan aloituksesta sisään maata pitkin. Hanska puolelta aivan tolpan vierestä. Aloituskuvio onnistuu ja kiekko vantaa. Onnistuu. Okko Kangasniemi avasi eilen tulen. Hän avaa tulen tänäänkin. 1-0. Sinä en kerennyt kissaa sanoa, kun Okko Kangasniemi laittaa kauden 17 osumaan ihan 44. tehopisteen 38 peliin. Mikä kausi! Upea laukaus. Se menee vähän sotkuiseksi se aloitus. Kangasniemi näkee mahdollisuutensa laukoa ja rankaisee suoraan aloituksesta. Huhtomaa ei ole. Syöttö selän taakse epäonnistuu. Tuto riistää kiekon alueella. Laukaus suoraan syötöstä maata pitkin. Lentämäki katkaisee ja näin pelataan Kangasniemi karkuun. Mitä tekee Kangasniemi? Kangasniemi tekee maalin. 4-1 Kiekko Vantaa. Triplaa johtoasemansa. Kaiken tuon läpi. Hienosti kärkkyy kirsikoita puskasta. Okko Kangasniemi, joka varmuudella Teemu Selännemäisellä viimeistelyllä laittaa kiekon tolppien välistä sisään. Arnio menettää kiekon keskialueella toiseen päätyyn. Kangasniemi puolittaiseen läpi ajoon. Kangasniemi laittaa kiekon sisään. Siitä oli tulossa rankkari, mutta sitä ei tarvita. Kiekko oikeaan yläkulmaan ja 5-3. Se on hatullinen täyteen. Mikä upea viimeistely. Hän hetken aikaa näyttää, että tuo ei ole läpiajo eikä mikään, mutta hän luistelee, hän ottaa pyörät talleen ja ohittaa Takkusen vielä tuossa luistelukisassa.